kahdeksan pistettä tehtynä. Tärkeitä palloja, tärkeitä hetkiä nyt eletään, jotta pallotarhalla toi parantunut syke säilyisi. Tämä tulee helpolla yli. Tuleeko Fordille? Ei, vaan tulee O'Connorille. O'Connor edelleen hanskat kädessä, mutta tämäkin riittää. Olli Kunnari lyönti. Se oli sellainen rukkas lyönti. Sieltä torjunnan ylitse ja tipahtaa kenttään. 17-14, kolme pinnaa eroa. Ja Räsänen aloittamassa. Ai, takaa menee pitkäksi tuo pallo siitä. Pihlapokille kaventavaa, 15-17. Maria Uunila, joukkueen kokenut peluri, kapteeni, aloittaa paikalla. Yksi S tänään syötettynä Uunilalle, tuota kaukaa, jalat maassa lähtee, pitkä leija. Hyvin ottaa O'Connor vastaan, Ford saa jälleen satasen ja tiputtaa tuohon Kanada-USA-akselin torjunnan eturessuun. Lauren Ford. Näyttäisi olevan kyllä vahvistus pallokarhulle ehdottomasti. Selvä vahvistus, kun hänet sisään ajetaan lopullisesti ja joulutauko sattuu kyllä hyvään saumaan hänenkin osaltaan. Siinä pystyy joukkue harjoittelemaan sitten yhdessä, kun nelospaikan hyökkäystä rakentelee Christina Fabris, mutta joutuu toteamaan, että pallokarhut on rakentanut loistavan torjuntan siihen eteen ja 19-15. Kolmen saparon torjuntaa siellä vastassa Aitta ja Rovan perä. Ja näin Satu Natunen on pakotettu ottamaan aika. Tarjotaan Väsintä viide esimerkiksi. No, 10 passia tänään, niistä 4 onnistumista, mutta näin tämä homma ei kyllä etene, vaan se menee Lauren Fordin piikkiin. Tässä. Hyvän paikkaa Lauren Ford tekee tuon SNC ensimmäinen esiintyminen siis. Kyllä, varmasti kun vilkaisee, niin LP-viesti Sini Häkkinen sukulaissuhde näyttää olevan ilmeinen. Niinpä vähän voisi kuvitella. Räsänen puolustaa pallon peliin. Räsäselle haetaan nelospaikalla. Hän lyö varmaan lyönnin, sen nostaa pistopokki komeasti vielä ylös. Ja sitten on epäonninen kosketus Kristiina Aitala tuohon palloon. 21. piste menee Pislaplokille. Ja tämä rotaatiovaihe, kun Evelina Koljonen lähtee, anteeksi, Katariina Kananen lähtee aloittamaan. Se on ollut kyllä vastustajalle tuhoisa. Hyrkäs. Sitten tulee keskeltään ja on Lauren Ford, joka mielellään hyökkää kyllä silloin, kun vaan passia tyrkkäillään hänelle, ja aika korkealta lähtee aina hyökkäys Lauren Fordilta. Ja eräpallo, ensimmäinen eräpallo, kolmanteen erään on pallo karhuille, ja se on liikkeellä siinä ja se on vaikea. Sieltä sitten Härkkinen toimittaa palloon pakan puolelle, uudestaan kun pelataan Fordille, kyllä pelataan ja torneen kautta pallo leveäksi ja paka voittaa erään. 21 pinnaa Pislaplokille ja 25 pinnaa tässä erässä pallokarhuille, ja erät ovat 2-1. Pallokarhut nousi ikeen yöstä ihan viime hetkille. Se oli se puolustaminen, jolla lähdettiin sitten mukaan. Hyökkäystehot vähän nousivat, mutta väittäisin kyllä, että tuosta puolustamisen kautta se homma nyt lähti sitten kasvamaan.